Joo, lähdetään vähän te lennolle karkistellaan vähän, mitä näyttää nyt. Tuulohan tuo, mutta eikä se haa. Siitä se nousu 100 metriä tuli nyt. 100 meters tuli nyt, nyt. Maximum flight altitude reached. Maximum air temperature reached. Onpa aika hieno. Nyt on tuota hyvää kuvaa. Se on tosiaankin se, on se mikä se oli se cinema-like, niin sitä ei passo olla päällä. Tullut ihan pasko video. Sittiä tullut, sittisontia, niin tullut tappaa kaikki kirveli. Nyt on kyllä hyvä. Nyt on aika hyvä. Hyvä video tullut. Vähän taas tuulki asettuna, niin nythän sitä nyt tullut vasta hyvää video. On hyvän näköistä ja etäsnäkki. Aika viileä, tai nyt viileä, no ei, viileä herra ihme, viileä. Kyllä näkyy kauas. Kauas on pitkä matka ja sinne tuolla näkyy. Tuossa on tuo pyöreä järvi, on tuo kivijärvi. Eteenpänä näkyy tuolla niin tuo Suvasvesi eli Kallavesi käytännössä. Tuolla se on Kuopiokki tuolla suunnalla. Taitaisi pitää olla Kuopion. Kuopio. Siellä paitoo vesi hirveästi minun koko ajan. 24 tuntia vuorokaudessa pesi paitoo siellä minun ihmishirviä. Minä tämmöisen pienen koevideon, niin katsotaan miltä tämä video. Kyllä tämä nyt niin on tuota huomattavasti parempoon kyllä. No, omasta, ajattelepa omalle kohdalle. On ihan luonnonmukaista, niin kuin jos lentäisi lentokoneella ilmassa, porukalla. Ihan sen näköistä on. Siellä on Juojärvi on siellä. 32 satelliitti. Tosiaankin siinä ollaan. En nyt tämmöset vähän katsellaan vähän maisemmin. No vähän. Lennetään pikkusen tuolla tavalla katsellaan vähän maisemmin. Tuommoinen maisemaan lento tullut. Täällä on kyllä mehtee, niin tuota, mehtee on forest ja forest camp. Käännetään vähän, se eläin menee kovin etässä. Niin se melkein tuolla tuon toisen tien pialla on tuolla. Mänössä. Kyllä se on tämä kesä hienoa aikaa. Itikoita. Nyt lähti tulemaan kotia kohon. Tuo sitä puttoa. Aika paljon vaikuttaa tuo tuulo nyt niin tuohon
lentomatkaan vaikuttaa aika paljon. No tuo tuultekköö sen, jotta se pitäisi aina pitää huolta, pitäisi yrittää, pitäisi muistuttaa, että pitäisi, jos etäs lentää, jotta pääsee vielä takaisinkin. Mehtee on. Kommeita se on näin. Me ollaan tuossa Vasarasalon tien piällä ollaan tällä hetkellä. Missä kohti tarkin, niin me ollaan tuolla on tuo. Tuulo tuolta päin, eli me voidaan käyttää sitä hyväksemme ja tulla tuota. Itikatsöp-hartioista. Tuollakin on talo tuolla mäellä. Ei mennä sinne asti, vaan ruvetaan kääntymään kotia päin. Kotiin päin, kotiin päin. Tieni vie, sinne vie. Tittatariida, tiida. On komman näköistä on. Lentonoppas on noin 9 metriä sekunnissa. Muutamua kymppiä tullut. Huomaa, että nyt kasvaa lento. Äsken oli 13 minuuttia tuo lentomatka, mutta nyt kun on tuota tavallaan myötätuuli, niin on tuolla näkyy minun tuo lampikki. Toinen lampi nimittäin. Nyt lennetään tästä meiltä yli. Onhan tämä hienoa kyllä. Hienoa on. Mukavan näköistä. Vielä tällä hetkellä. Mennään meidän yli tuosta. Pas tuosta puutetaan vähän ja tullaan tuosta. Ja mennään vanha tiekin, jota on joskus tallannut. Tietä tallannut olen minä viimeisen asti se vaskanki. Noin ja puutetaan vähän korkeutta. Sata metriä ja lähdetään liukumaan tänne kotiin. Tullo jännä semmonen perspektiivi tullo. Liukumaan kotiin. Tullo perspektiiviä tullo. Tuolla minä seison tuossa kuvan keskellä nyt suurin piirtein. Seisoskelen siellä. Seiväs kankio. Tosta kun lennetään tosta vaahteran välistä. Vaahteri ja navetta. Tuollapa jännä perspektiivi on. Sieltä sä tulla jötkätty. No niin. Sinä kävit lentämässä. Oliko mukaan? Miltä tunnu? Porukalla käytiin lentämään. Joo. Eipä siinä. Hyvää hommaa.
semmoinen lento oli se. Kiitoksia.